Hirvee. Hampaton läski, kun ei kalasta tykkää, niin täällä on nytten testattavana sushike box. Joo. Mä veikkaan, että niin tälle käy sitten niin, että nämä joutuu roskiin heittää. En ihmettelisi yhtään. Täällä on joku wasabi-töhnä. Tämä on todennäköisesti soijaa. Ja minä muuten vihaan soijaakin, että tämä ei tule kovin miellyttävä kokemus olemaan. Täällä on sitten jotkut syöväpuikot. Näitä minä en käytä, minä en osaa käyttää. En ole ikinä tuommoista edes kokeillut. Niin hei, siitä ei tule yhtään mitään, joten otethan tästä haarukka. Ja pitääkö tämä soijakin sitten tuonne plöräyttää? Pistetään se sinne sitten. Ja sitten täällä on tätä wasabi-töhönääkin. No, kokeillaanpa täältä ikaksi joku tämmönen, en tiedä kyllä yhtään. Mikä tämä on, tässä on jotain kriisiä varmaan ja... No, testiin. Tuo nyt ei ainakaan herkullista ole. Tää on muuten suhteellisen kallis annos. 10 € makso. Ajattelin nyt ostaa ja testata, ettei teidän tarvitse rahoja tuhlata tämmöseen. Ja sitten joku tämmönen, eikö tuo... Tässä on jotain levää, mitä tuossa ympärillä on. No niin, tämä ottaa jotain juomista. No vaikka tästä tulee tarpeeseen. No, kokeillaan nyt tämmönen joku levärulla. Tämä maistuu muuten kala. Hyi saakee. Hyi juman keuta. Sinne oli jotain kalaa tungettu. Juu ei, ei juman keuta. Sitten, onkohan tämä varmaan kalaa taas. No, kokeillaan maistaa. Lohta. Joo, oli todella fiksu 10 € sijoitus.
hyi juman keuta. Kokeillaisko tuosta vähän WhatsAppia? Minä hengitys salpautui. Joo, ei juman kautta. Ihan hirveä annos. Tälle on ihan pakko antaa 0/5. Älkää syökö sussia. Hirveitä pahan makuusta. Hyi, pysykää kaukana tämmöisistä. Mutta jotta ruoka ei olisi liian hervelistä ja saa makua pois suusta, niin otetaan vähän punaista maitoa. Oi, tekipä se höpy. Noi, mukavat päivät. Se on morjes.